Sieltä tuli aamulla tuossa, kun istuttiin mummon luona, niin tuli postilta ennakkoilmoitus, että paketti on saapumassa. Sieltä on saanut posti ennakkotietoa, että tällainen lähetys on tulossa. Eli se toimitetaan joko kotiin tai lokerikkoon. Se tulee postilaatikkoon tai sitten kotiovelle. Ja mä tulen kohta ja mä käyn tuolla aitassa. Ja siinä lukee, että se toimitetaan joko kotiovelle tai sitten postilaatikkoon. Näin siinä oli tämä lähetyksen tyyppikato, kun mä Mistoresta tilasin tämmöisen Redmi A3-kännykän, kun mulla meni tästä Samsungista näyttö 1000 säpäleiksi, niin minä en valinnut sitä tilauksen tyyppiä, vaan siinä oli silleen, että se tulee joko kotiin niin postilaatikkoon tai sitten se tulee joko postilaatikkoon tai sitten se tulee niin kuin ovelle. Se oli ne 2 tapaa, millä se tulee. Et se oli joko postiin, se oli joko ovelle tai sitten niin kuin tänne postilaatikkoon. Posti on saanut siitä jo etukäteistietoa, että tällainen lähetys on tulossa, mutta kun mä yritin selvittää, että missä se paketti on tulossa, niin siinä oli, että posti ei ole saanut sitä vielä kuljetettavaksi. Eli heti kun posti vastaanottaa sen täällä Suomen päässä ja alkaa niin sanottu jahti eikä jäljitys siitä, niin sitten pystyy paketti jäljittämään, että missä se on tulossa. Eli sitten kun se Helsinki-Vantaalle saapuu se paketti sieltä Ruotsista, niin sen jälkeen mä pystyn sitten jäljittämään sen, että missä se paketti on tulossa. Eli mä näen vaiheelta, että missä se on. Ja heti kun siinä lukee, että Lahti niin käsittelyssä täällä, me ollaan nyt kyllä Oulussa, mutta kun lukee Lahti käsittelyssä, niin silloin mä tiedän, että se paketti on hyvin lähellä. Ja silloin mä tiedän, että se paketti on ihan kohta täällä. Lahdessa siis. Mehän olemme nyt Oulussa, Uleåborg täällä, mutta Lahteen tarkoitan kotikaupunkia, niin sitten kun siellä lukee sen, niin se on hyvin lähellä minun kotiani. Että sitten kun siellä lukee, että Lahti niin käsittelyssä kautta pakkaamossa, tai mitä se nyt Lahdessa onkaan, niin sitten mä tiedän, että nyt kannattaa alkaa sitten kyttäilemään. Ja nyt kannattaa alkaa sitten katsoa postiluppuja, että kohta siellä voisi olla jotain mulle tulossa.